Kas tää nyt oli? Joo, ei mikä se. These landscapes don't look like they're from the Vagan region. Leon must have done these drawings when he was in Baltayar with the Origin expedition. This is a drawing of the Gorons. Paljon. Sillä oli leipäkortti. No. Niin siis tää on tää Keitti. Ei keitti, kun Dana. Mitäs sängyssä oli? Herr Gustav housed me here when I worked at the refuge. I have so many fond memories with Leon here. Nyt mä en muista, miksi me tultiin tähän niinku... With Junta, I never thought I'd see the place again, let alone be here again with Leon. Niin se oli nyt vaan niinku... Nyt se palas. Ei, kun se tuli laskuvarrella tänne. Niin. Se Leon on siellä sen kanssa. Mitäs meidän pitää tietää? Set the radio. Doctor your alarms before using the radio. The Goron's lair. Ei tässä olekaan lamppu, mikä se... Onko alais? Oi. Seuraava huomio. Se on varmaan tuossa välissä. Tuossa oli jotain. I should stay away. I should stay away. Täytyy sanoa, että tää valjehtuneen spraitin ja vissyn sekoitus on niinku parasta mitä Judging by ikinä. these installations, Leon's network seems particularly well organized. Pity the same can't be said for all the resistance networks the Foreign Office deals with. Perunanuijia. Judging by these installations, Leon's network seems particularly well organized. Pity the same can't be said for all the resistance networks. Joo. Onpa sillä May I? noi karvat tämmöset niinku tönköt, kun on noi. Oh. No. Ja pessyn. Lenny and the Goron seem close. It's nice that she's found a friend. Not that Herr Gustav lacked affection for her, but she spent too much time alone in that refuge. That refuge, se on tää True mikä... brothers and sisters in arms. You can sense that the three of them stand together as one. The Goron described Leon as his brother. They must have shared lots of adventures together since Leon saved him from the clutches of Herberger. Your drawings are beautiful. For you, Daneros. Thank you. En kummonen artisti kyllä ole tuo kaveri. No mut jos katsoo lähtökohdan, niin... Leon told me. Did he speak about me? All the time. I should go now. Talk to you later, Mr. Ludwig. Ludwig Vanko. Ei ollut Vanko. Like Leon and me in this drawing. The Goron must have drawn it from Leon's account of us. Ludwig van Beethoven. Oliko se Ei ole vielä allaiset puhuttu. If this propaganda against the resistance fighters is anything to go by, the Brown Shadow must be pretty desperate. We'll need to cross Devil's Pass with the package in order to reach Switzerland. Päälle mieluummin They se say kodissa. it's not the most daunting pass, but still, you need to be escorted by a professional alpinist. Switzerland. The package will be safe over there. Aika hyvin tunnistettu pelkästään noista käyristä. This will be the departure point for our expedition into Switzerland tomorrow.
käyrän asiantuntija. Looks like the Goron must be a nightmare for the Brown Shadow. He must be the super resistant I heard so much about in London. Mä oon kerran ollut suunnitelmalla kartalla, missä The oli refuge. pelkästään noin. The place where it all began between me and Leon. Se oli pelkästään tommonen kartta. Harold Exner. Päästiin suunnilleen puolen väliset, A me eksyttiin eikä scientist with päästy enää vital information kartalle. for the war effort, Oh. according to the Foreign Office. His cover has recently been blown, which has led to this operation. Better not say anything during the briefing, but apparently Exner has a reputation for being rather hot. Huomioon toi ottaa pyrstöä toi. En. The Allies are unable to send enough supplies to the resistance fighters for them to completely let go of their good old-fashioned methods. An arms stash. Since the departure of Herr Gustav, resistance fighters have been using this place as an outpost. Oppana. Varmaan se radio. Näyttää siltä, mutta on se. Mä teen radiolle vielä mitään. Pane ulkona no. Eiköhän ne oo. Pane puhaltaa kuumaa ilmaa. No se varmaan Suoraan lämmittää jalalle. siellä. Pahti. Elämme alla sitten. Lenny! What do you want? Se on niinku suomalaisessa elokuvassa. Aha. Have you Minuutti been välissä so joka se kommentti. Fine, I guess. I found out that the refuge was closed down by the Brown Shadow a few years ago. Turns out your network did the best of it. But what about Herr Gustav? Is he... Dead? No, he's not dead. Although, for me, he might just as well be. Vähän tyhmää, että on pitänyt. Tai niinku, incredible when I think of you and Leon fighting alongside someone että who kysytään ne took kysymykset, kun ne away. joka tapauksessa kysyy kaikki, niin Yeah. After Leon saved him during the expedition in Baltayar, se on vaan suoraan. Mr. joo. Ludwig's tribe took him in during the winter months. Vähän niinku siinä They robottipelissä. became inseparable. Valitset väärin, niin sit valitset väärin. Brothers. Ei. So much so that Mr. Ludwig insisted on coming back here with Leon. Now he's our most ferocious fighter, the terror of the Brown Shadow. See you later, Lenny. We'll talk later, Dana. Talk to the hand. Mitäs? Jo alais, mutta missä sitä on alaissa jo vielä? Pystyykö sille joka kanssa Leon juttuun? Ei, siihen ei tullut pillukkaa. Pallukka. Se istuma. Nyt tulee se. We'll have to cross that tomorrow. Ettei kyllä päivässä yritä. It's daunting. Not because of the crossing, though. Leon knows it like the back of his hand. No, because of what will happen between us afterwards.
I know I'll have to face the fact that London won't let me stay with him once we've escorted the civilian into Switzerland. And Leon would never accept to leave his men and follow me to London as long as the war's still raging. Once again, everything seems to be against us. But at least I've seen him. At least I know he still loves me. And we'll have plenty of time to catch up when we'll leave for Baltea after the war. So, best not dwell. No niin. I'll have all day tomorrow to feel sorry for myself. Mikäs lähtö? Näpsä kyllä. Läpysiä. Losta. Onko lähtö? Tolle juttu. Äsken juttelin tuon Leonin kanssa toi. Ei, mutta toi joka Joo, mutta tämä äsken oli tuon juttumus Leonin kanssa. Ei katsota nyt kameraa. Nyt se oli äsken kun se portaalta se Is everything all right, Herr Exner? You seem a little That's it. upset. If it's Baarin about your pitäjä. exfiltration tomorrow, I can assure you there's nothing to be worried about. Leon is the best for... I couldn't care less about tomorrow. So what is it then? It's my wife, Andrea. It's like I said to your goons there. I can't leave without her. Your wife? I'm sorry, Herr Exner, but we have no orders regarding... I don't care about your orders. I'm not leaving without Andrea. Do you hear me? I won't. No, jää sitten tänne. You think I'm a bastard, don't you? A selfish bastard ready to risk people's lives to recover the woman he loves. That's what you all think, isn't it? No, I think you're afraid, that's all. Sen Afraid for you, vaihtoehtoisia. the woman you love. Et vaikuttaako ne mihinkään, niin enpä tiedä Bringing out siitä. the best in people. I take full responsibility for my actions, and I expect no pity in return. But would a little understanding be too much to ask? I mean, what would you do in my shoes? Varmaan kompuroit, kun ne oli liian isot. What would you do if they asked you to abandon that alpinist you seem to be so fond of for the common good, eh? Because that's what you're asking me to do with Andrea. Well, that's what I'm about to do. Well, to be perfectly honest, I suppose if I were in your shoes, I would pull out all the stops to protect those who are dear to me. I see. Thank you, Fraulein. Well, everyone seems all right, more or less. I should get back to the radio now. No 3:06, että onhan sekin jo jotain. This part of the radio is used to receive messages. This part of the radio is used to receive messages. This part of the radio is used to transmit messages. I need my documents so I can find the right setting. They're in a side pocket of my bag. Bag mukana. Hey. Se bag on. Se on huoneessa. Jo voin ottaa sen mukaan, kun lähdet. No, katoitko kaikki pisteet, mitkä siellä huoneessa oli? Kyllä, mutta... Leon, mihin sä oot laittanut mun repuun? En jaksa.
Kökön. Personal effects in a heap. Can't be a good sign. Yunta's stash. I doubt I'll find anything of use there to amplify the radio signal. Herr Gustav's old radio. I remember we spent many an evening listening to Täällä on joku serials osa. when I worked here that summer. Mm-hmm. This is the transmitter Herr Gustav told me he'd cobbled together to compensate for the wave disturbance caused by the mountains. Should be able to use it for my own radio to contact London. Once this antenna is connected, there must be a way to open it. There must be something else I can plug into it. There must be something else I can plug into it. Hassun näköinen Oh. viritelmä. Se arkku. Oh. So Yunta never did come back to retrieve it? Not surprising, really, I suppose, given the fact that World War broke out. Oot Juntan huone. What a mess. Herr Gustav must have turned Yunta's dark room into a storeroom after she left. Sängyssä. Yunta's Ei kun stash. se oli toi. I doubt I'll find anything of use there to amplify the radio signal. No, se on varmaan se. Olikin se antenniosa, mikä piti sitä. Se huone nyt sitten oli. Tuolla. Paperi. Ei kyllä ole mitään laukkua. Oli ne kuvat ja tuossa oli sänky, mitä... Herr Gustav housed me here when I worked at the refuge. I have so many fond memories with Leon here. Turhaa When I tultiin. left for London with Yunta, I never thought I'd see the place again, let alone be here again with Leon. Reb. Alakerrassa Reb, jos huomioon. Selkeästi siihen tulee vielä yksi osa, että sä päädyt vielä siellä luulipakolle uudestaan. Ehkä. Where is the Reb? Ei tässä ei saa taas kuvaakaan. Jossain B, mutta se on se... Näin laittuu sen... This part of the radio is Yes, used to yes, yes, transmit messages. On vielä tietää se taajuus. Missä on Rebu? Ah.
Tässä ei muista näitä. Aha. Siellä oli koodit. Kaksi, yksi, kaksi. Eiku. 1, 2, 1, 2, 1. Obtain the safety receive here the contact code below. Niin se pitää katsoa toi koodi. Se voi vaihtaa tätä lappua suoraan. Mutta ethän sä tiedä, mitä koodia sun pitää... Ethän sä tiedä, että mikä on se sun koodista, tai siis koodisana. Niin, tää tulee tää numero, sorry. Se contact code. Siis tuossa pitää purkaa se contact code jotenkin. Niinku. Onko tää 2 viiva ja 1 on piste vai 1 on viiva ja 2 on piste? Tuo on nelikirja. Käytöstä asia-alusta. Siirtää erikseen, että siirrät sen kollata puhuta. Sen sijaan, että se olisi antanut olla se, missä se oli. Niin lisäsit sitä möyttiä. Mikä se oli? 2111. Piste 1, 2, piste 1, 2, piste 2, 1. 1. 1, 2. 1, 2, 1. 2, 1. Sieltä näytä. Ti on B tai Ti Taa. Onko Ti Taa? On. Se on I. Yksi kakkonen. Eli Ti Taa. Taati. Tiedän, mistä sä nyt menet. Siis tämä on Ti Taa, mutta missä onko se taati? On, se on N. Entä Ti Taati? R. Tai Taati Taa? Ei oo. Onpa kun se on K. Kato, että se. Ja sitten Eiku onhan se siellä. Taati. Eikö näähän on nyt toistepäin. No, mutta mitä sä nyt sieltä sait? Barn tai JNKA. Barni löytyy. 6,9. Loppuuko sitä? Loppu. Mikä se oli? 6,9. Tasaisin. Joskus. Kaksi näitä ei tässä ole. Pitääkö tää sääntää 6,9? Ei. 9. Ei se nipsastaa tosta takaisin. Ei kun, Tää oli päällä.
Set the radio. Mitäs ne ohjeet? Safety security on the receiver part. Niin. Kumpi se nyt oli receiveri? Se oli Se on se, se ylempi. etkö olisiko siinä set, kun se on siinä 6.9, niin se aina pistää sitä siihen molempiin. Voi olla. Ja usko, että tämä laite olisi ollut niin fiksu. Ei. On varma, että se oli... Ei tätä pitänyt katsoa kuin tämmöinen. Olet Barniin. Niin. Ei voi olla mikään muu näistä. Ei noilla tiedoilla. Älä tunnisin, kumpi niistä oli receiveri. Se ylempi on receiveri. Tämä on transfer extender. Epäs toi alempi pois päältä. Jos sillä on joku merkitys. Sitten se menee se ylempikin. Täällä on oma virta. Oh. Olisiko ihan hämäävä, kun se ei... Seiskaa vaan. Set the radio. Tää saa 6.9, mutta... Ei siinä puhuttu mitään sitä... Kaksi, yksi, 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 kaksi, yksi, kaksi, yksi, kaksi, kaksi, kaksi. Receiver part. Nyt tuli mistä joku koodi, millä sit lähetetään sit niinku... Onko siinä muuten jotain muita täpliä tossa? Meillähän on nyt taskussa se joku... Kato tuolla ylhäällä on... Nyt pitääkö tää radio ensin tavallaan laittaa kuntoon? Tonne pitää pistää varmaan se... It doesn't fit. Looks like there's something wrong with the antenna. Once this antenna is connected, there must be a way to open it. Aha. There must be something else. That should boost the signal. No niin. Mutta ei se välttämättä tästä ollut kiinni. Ajakennoja. The signal isn't strong enough. I need to find a way of amplifying it. Vieläkö se pitää tehdä? No. Impossible. It doesn't work.
Better try another one. Ei käynyt tosta ylemmäksi. Toiseen suuntaan Mutta se. saat sä sitä kliksutinta vedettyä tänne päin? I must have made a mistake. That Ei se item mene. doesn't work. No. Se 6.9 tällä. Ei se hyppää aina tänne. On. Ne on aktiivisia noin puolet. The signal isn't strong enough. I need to find a way of amplifying it. Eli kellot It kilkattaa doesn't tuolla. work. On kyllä hyvät neuvot kalliita. Impossible. On, ja me ollaan köyhiä. Aha, nyt se jäi ylös. The signal isn't strong enough. I need to find a way of amplifying it. No ei enää tuu. The signal is strong enough to reach London now. Pitkä, lyhyt, pitkä. Se punainen. Ti Taa taati. Sitten nollas. Joo, Ti Taa taati. Toinen on E, mutta... Se on ti. Ti Taa taati. Ai siinä oli taattinaatti. Ei siis niinku X:n toisinpäin. Taati. Ti Taa taati. Sitten se on toi P. Ti Taa. Taa. Taati taa. Taati. Taako. Hiik. Hiik. Ilmeisesti se, että se oli vähän vinossa, niin se riitti. Ja aika vaarallista kyllä. Hiik. 8.4. Ei ollut kauhean hyvä, että se oli noin. Ei ku. Tätä phone. London, come in. London, do you read me? Over. We've made contact. London Package calling. taken sound. Din, I din, repeat, din, we've din. made contact package. Out of the question! I'm not moving from here without her! London, please wait a moment. Over. Voi olla, että tässä on... Mä oon puhelimessa, voitteko? Niin. I'm not leaving without my wife. Herr X, now listen, No, you listen. Andrea is my closest collaborator. With regard to the Allied war effort, she Nyt is puhelinlasku as kasvaa. involved Tää as me. kaukopuhelu She's in kuitenkin. Bergen as I speak, hiding at some friend's place under a false identity. You must bring her here and smuggle her into Switzerland with me. There's no way we're going back to Vargan. Brown Shadow troops have overrun the entire town. We can't risk delaying our departure. A storm coming. Danger. I'm not moving from here without her. London, did you hear that?
Roger that. Over and out. They say we can't allow Frau Exner to be captured and risk her letting the cat out of the bag. What are you waiting for then? Send someone to fetch her. Eli se oli se Frau Exner, joka oli siellä ruumissäkissä. Hang on. You're not asking me to. Sorry, Lenny, we haven't got a choice. Ludwig can't go about in public in Wagen, and I have to prepare everything to get them through Devil's Pass tomorrow. You're the only... Pelaamaan Leniä seuraavaksi. Why can't she go? Varmasti. Lenny's right. I'm not known to the Brown Shadow. I can sneak into Wagen incognito this evening and be back in time for... Out of the question. That's not your mission here. And besides, it's too dangerous. Leon. Ja toi Leni voidaan uhrata siihen. All right then. I'll go. Lenny, wait! Leni voidaan uhrata siihen, mutta... Joo. Leon's reaction and his unconditional love for Dana drove me mad with rage. So I decided to take my revenge by making a detour. It was a detour I would regret for the rest of my life. Tyhjentyy tän nappu.